Remo täällä ja Bounty Matsi ja Rowe 7 tuli haastamaan. Katsotaan täältä pikkuhiljaa sitten statseja. Tässä pelissä tulee olemaan sitten mikki käytössä myös vastustajalla, mutta en sitä mitään kuulu, koska vastustaja sitten ilmeisesti ilmaisi sitten mielipiteensä siitä, että se olisi ihan hyvä olla se mikki tässä. Tää vastustaja, niin aika hyvät logot kaiken kaikkiaan. Ja ykkösdivarin arvioitu voittoprosentti, tässä ei näy liigamestaruuksia, näkyy täällä ylempänä aikaisemmassa kuvassa, missä oli vähän vähemmän pelejä. Pelattuna se oli keskeytysprosentti 3.15 liigamestaruutta siinä vaiheessa. Nyt tuli pieni päivitys, tässä meni pieni hetki siinä, että kun katteli, että ottaako tämä matsi missä vaiheessa ehtii. Niin nyt arvioitu ykkösdivarin voittoprosentti on 72, eli se on jälleen se yli 70 yläpuolelle, eli se meinaa sitä, että lähtökohtaisesti pitäisi olla aika tiukkaa. Vastustajan joukkueesta löytyy taas vähän boosteja ykkösketjusta luonnollisesti. Wheeler Duck Gilmore, jahas. No, se on hyvät aloitukset. Ja sitten Movi Nash. Jihu. McKinnon, Sedin Hall, Simons, Helm, Hagelin, Stepan, Kuznetsov, Tooreseen. Eihän sillä ole kuin 8-7 nopeus, mä nyt en tiedä tosta. Tää on tälleen näin laadittu nää kentälliset tästä. Ja sitten pakistossa Värjosi, Myers, Fowler, Riley, Martin. Okei. Okay. Täytyy siitä sitten lähteä tätä työstämään tätä jengiä vastaan. Minäpäs invasin tuossa. Tässä oli tää, että kun mä nyt otin lähtökohtaisesti sen, että ottaako se mikin siihen vai ei, että ei sitten tiedä. Mahtaa olla sitten ehkä vähän hiljaisempaa höpinää, kun noita kahdessa edellisessä pelissä oli aika äänekästä mölynöintiä noita pyyntimiehiä vastaan, mutta nyt sitten saattaa olla sitten tämmönen kuin kunnioitettava IFK-kannattaja Rowe 7, ja sitten tullaan tänne ekaa kertaa höpöttelemään, niin tulee sitten vastaan, niin siitähän sitten lähtee. Okei, HC Mega Force siellä, ja paljon näyttää hyökkäyspuolustus. 94, 91, 90 vastustajilla, elikkä kaikilla nyt aika lailla melkein yli 90, siitä iskeytyy Halli ja Myersin pituusero. Punainen, valkoinen kentällä tulee olemaan vastakkain sitten. Tää on tässä taas, kun ottaa nämä mikit käyttöön, niin pieniä semmosia äänen kuuluvuuden kanssa juttuja. Oilersin kotiareena ja sulla on halli vasta missä ketjussa, se oli kakkosessa. Vastustajalla oli sitten keskeytysprosentti 3, että siltä pohjalta. Oi, pääsin vieraisiin. Ei kun siis kotiin. Vähän säätöä tässä. No on tässä aika helposti se voi huomaa tästä näin. Nää paidat ei kyllä nyt oikein vastaa totuutta valitettavasti mitä tässä on. Että. Ja nyt lähtee sitten tää peli tästä. Mitäköhän mun pitäisi tehdä? Ekaks tänne kulmaukseen? Näin ja hyvin blokkasit siitä. Mulle tässä eka peli, mä en tiedä susta, mutta aika kusista mä en edes pysty niinku laukoo. 1-0. Toi oli silleen, mä kattelin, että pitäisikö kuitenkin kääntyä ja koittaa syöttää. Mutta jos mä käännyn ja koitan syöttää, niin ne vedot menee johonkin. Siis syötöt ohi, aivan. Ei mennyt tällä kertaa. No kai nyt kun 99 syöttämiset. Sitten Bukestad, sun pitäis kyllä polkea sillä Fowlerilla jo aika nopeasti sieltä. Tossa meni väärälle äijälle syöttää. Mites toi Crawfordi? Sillä ei ollut kauheesti pelejä. Onks toi ihan mielivaltaisesti otettu toi Crawford maaliin vai? Sit sä niinku kokeilet niitä uudestaan, että mikä olisi mahdollisesti tuntuis vaan hyvältä. Me tunnepohjalla ennemminkin niinku. Melkein PM. En mä tiedä, se voi olla mikä tahansa maali oikein. No kato, just tossa taas se syöttäminen. Sulla on ollut kiekko enemmän tässä alussa selvästi. Mut nää mun botit on aika hyviä taklaa takapäin. Hehe. Taas. Ja sit mä koitan hakea näitä levityksiä täältä. Ja oi, meni läpi. Miten meni läpi? PM. Tollei edellisessä pelissä tolle McDonald. Nyt on kyllä niin läpi täältä. 2. Wave ilman waveä. Otakko aika lisää? Sulla on toi hyökkäysale aika. Kato, sulla on 1,5 minuuttia enemmän hyökkäysale aikaa, mut vaan 0 laukausta. Et sulla, niin, sä niinku nojaudut tohon kovaan laukaisuprosenttiin niinkö? Että sä vedät vaan niistä varmoista paikoista. Joo. Kyllä mullakin oli semmonen, tai no mulla on vieläkin semmonen, että se nyt riippuu ihan, että no. Oi, nyt toi on paha, tuota pitää aina vähän katella siihen. Pitkät mailat osuu. Mites toi Gilmore, onko se sulla mistä, onko sä ostanut sen vai? No miltäs on tuntunut? No niinpä.
se on vähän tota tuo Gilmore, niin sillä on hyvät aloitukset, mutta en mä tiedä, kyllä se boostattuna pitäisi olla ihan ok kaikille mukaan. Nyt oli kyllä PM, jos olisi kiekko pomppinut mulle tosta. Tosta olisi pomppinut. Sekuntien loppuu, koettaa epätoivosta vanhanaikaista. Se ekan erän jälkeen sä et saanut yhtään vetoa, vaikka sä sait selkeästi nyt hyökkäysaleaikaan. Taklauksetkin, niin täällä on taas fyysistä peliä. No oli kaikki varmaan automaatti, tai siis bottitaklauksia taas mulla tuolla. Ei yhtään jäähyykää tässä, ja vaan 4 aloitustakin vielä päälle. Ei tainnut, oliks yhtään hyökkäysaloja aloitussa? Ei saa mennä taklaa. PM melkein. Mistäs toi Movinashi on sitten tullut? Ootko sä senkin saanut paketista? Eiku siis tota, niinku minä. Oi, samikset. Beast taklaus. Pomppii! PM. Valitettavasti PM. Nyt tässä, niin osaatko sä arvioida sitten omaa suoritusta, että onko tää vaikuttanut siihen, että on ollut nää mikit täällä varma maali. Sitten noin eka maali ekalla vedolla. Meneeks tää näin sitten? Sitten mä annan sulle 3-2. Ei menny. Aha, väärän vaihdon takia pääset läpi sieltä. Mut taas takapäin taklausta. PM! Mä oon nyt 3-1 johdossa olevinaan tässä, niin ei tässä nyt oikein ollut näitä paikkoja. No niin, mä sain vihdoin jäähy. Mä olin oikein odottanut sitä. Mulla on kyllä ollut niin paljon kaiken näköistä. Tässä. Nyt. Ei osunut. Ai mitä, jouduks mä ottaa rankkarin vai? Tää on kyllä aika brutaali. Mä en oo maalivahdilla ollut pitkän aikaa. Ohi! Oi, sulla oli tyyli tyhjä maali siinä ja veti ohi siitä. Potit. Ottaa. Eikä tullut. Oho! Mihin sä tähtäsit? Nyt on kyllä aika kusista, jos 3-0 tuut vielä takaa sieltä. Se ei oo kyllä hyvä juttu. Joku Doug Gilmore tekee mulle. Okei, se on boostattu, mä voin siitä antaa. Hieman tuota noin itelle vielä. Tolppa. Ai vikat sekunnit. Tästäkin erästä. PM, melkein. Tota noin, ai saatko sää? Ei kun mä saa. Aa, taklauksista tottakai. Josta asemasta. 3. erään. Katsotaan miten se oikein sulaa. No, loppujen lopuksi meidän laukaisuprosentti on aika kyllä samaa luokkaa, mutta sulla on tuplat enemmän hyökkäysalaa aikaan. Sä veit vähän enemmän tuota toista erää, sait siinkin laukauksia paljon enemmän aikaiseksi jo. Nopeemmin kuin tässä pitäisi lähteä. Taas melkein PM. Tässä pelissä on kyllä vaarallista toimintaa ollut näiden PM:ien suhteen. Nyt se tuli sieltä. Ja siihen jäi matkalle. Ois kyllä muuten ollut tyhjää sieltä. Sä saat päästä lähteä sieltä paljon vapaammin käytännössä, niin... Tuon mä vähän niinku näin, mut se ei saanut sitä kiekkoa edes mukaan, sit jäähy. Toi oli kyllä brutaali. Milloin tää peli on tasan? Aha, vai niin? Lisää bottijäähyjä. Mä en tehnyt mitään. Vika 10. Mä tulin tän Ekholmin takas alas välittömästi puolustaa. Tolppa. Näitä tulee, nyt on maali kyllä. Ei kun. Tässä on 6 minuuttia jäljellä. PM. Koittaa hakee vaan timeri sieltä. Oi, Myers. Oi! Oi, lämäri syöttö maali. Nyt semmonen oi. Tota kelaillaan. Oliks sulle tehty lämäri syöttö maali ennen tota? Noni. Se on semmonen kokemus, mikä jokainen pitää saada. Mullekin on tehty kerran. Taas melkein olisi mennyt. Sä tuut sieltä vielä. Sä koetit ekaa snaippia tässä pelissä nyt vasta. Sitten vaan hyvä tehdä junttilämärissä, se on tosi hyvä asennus sitä varten. Nyt tämmöisessä. Mut tota, mitäs tästä matsista, jos sä nyt et 2 maalia vikaan 20 sekuntiin tee, niin maku jäi. Niin, että on sitä, nyt pitäis katsoa se vikapaikka sieltä, mutta GG. Täälläkin tiukka. Oli hyvät prosentit ja onnistuin hoitaa, vaikka taas hävisin hyökkäysalueajan reilusti. Onks mä voittanut sitä ketään vastaan? Tyler Myers ykköstähtis. Mitä?
Joo, kyllä kaikki kunnia jätkälle. Kyllä nyt oli semmosia samismeininkiä tässä IFK ja veti Rick Nashin paketista. Movemberin siis. Siltä pohjalta. Taklaukset 26-8 oli kyllä taas brutaalia meininkiä, mutta 4-2 voittoja. Me kelaillaan täältä tää lämärisyöttömaali. Se teki kaksi sille ovelaa maalia, ne jäi vapaaksi. Ne jäi liian vapaaksi ja se käytti ne paikat. Mutta sillä oli se yksi tolppakin siihen vielä. Jimmy Hayes sen teki tästä näin. Tää oli varmaan yksi hienoimmista lämärisyöttömaaleista, koska toi tulee niinku tommosesta asennosta. Se niinku on peruuttamasta maalia kohti ja siitä se tulee ja kimpoaa. Oh. Näkemiin tältä erää ja jatketaan Bountien kanssa jatkossa ja sitten jos vaikka sattuisi Vaakerikin tulee johonkin väliin. Mä tiedän, se vaatii aika paljon, että siihen pystyy lähteä silleen, että mäkin hyväksyn sen Vaager vastuksen ja näin ole, mutta siksi ne rajoitukset on siellä olemassa, että semmonenkin vaihtoehto, niin sitä voi kokeilla, jos on tarpeeksi uhmakas siellä taustalla ja haluaa pelaa sen pelin, vaikka onkin vaan yksi liigamestaruus tyyli. Niin siitä sitten kaiken näköistä voi tapahtua tässä, mutta tää oli tästä tältä erää. Myöhemmin lisää.